Hello ja tervetuloa mun mini My Day-vlogin pariin. Eli aamulla söin puuroa, mustikoita ja banaania. Aamupalan jälkeen sitten salikamat päälle ja reenaamaan. Mä olin laittanut karkkeja koristeeksi pääsiäistä varten, mutta en voinut vastustaa kiusausta. Piti napata tosta yksi ennen lähtöä. Ulkona oli yllättäen tällainen oikein kaunis ja ihana keväinen ilma, mutta päätin, että en anna sen haitata mun omaa fiilistä. En viittinyt reenistä ottaa videoita, kun siellä oli muita, mutta sitten lopulta mä jäin ihan yksin sinne, niin ajattelin ottaa tällaisen pikkupätkän, että näkee, että minkälainen mesta on kyseessä. Tällainen aika pieni, mutta kaikki tarvittava löytyy kuitenkin. Siis voi apua, tää auto on ihan hirveän likainen. Mutta sit ei viitti pestäkään sitä vielä, koska tietää, että nämä tällaiset kurakelit tuskin loppuu vielä tähän näin. Niin pitää nyt vaan kärsiä. Mutta joo, reeni on nyt ohi ja nyt sitten kotiin lounaalle ja sen jälkeen lähtää heittää tikkaa mun miehen kanssa. Eli lounaaksi söin tonnikalapastaa. Siis jostain syystä mä en muistanut kuvata yhtään mitään sieltä, kun oltiin heittää stikkaa. Ehkä oli liian kivaa, niin sitten unohtui. Mutta joo, sen jälkeen käytiin Prismassa hakea sushia ja sitten kotiin syömään. Miehellä on kisaviikonloppu, se lähti toiseen kaupunkiin nyt pariksi päiväksi ja mä jäin yksin tänne ja ajattelin, että pelaisin vaikka pleikkaa tässä illalla nyt ajan kuluksi. Mutta kaikki pelit, mitä mä olisin halunnut pelata, niin niissä oli päivitys, niin sit mä vaan lakasin tyyliin jonkun tunnin verran ja odotin, että niistä edes joku olisi niinku päivittänyt. Siis herranen aika mä menasin ihan täysin unohtaa, mutta siis mulla on tullut Jeppo Soonsolta paketti. Tai siis minä tilasin sieltä tuotteita ja nyt se on tullut ja nyt olisi sitten unboxing vuorossa. Mulla oli siis se tilanne, että mulla oli sekä yövoide että päivävoide molemmat loppu. Lähin sitten tilaa niitä ja sitten mukaan tarttu vähän jotain niin sanotusti ylimääräistä, mutta kuitenkin tarpeellista. Eli ensimmäisenä on Beauty of Joseon. Miten se lausutaan? Mutta on kuitenkin tällainen seerumi. Tämä seerumi auttaa hallitsemaan talin eritystä ja pitää ihon kosteana. Mäpäs avaan sen täältä. Ai saakeli. Tämähän alkoi hyvin. Miksi tää ei lähde auki? Noniin. Oh. Eli tällainen voi olla TikTokista ehkä joillekin tuttu. Siellä on ainakin näkynyt tosi paljon tätä. Sitten mä tilasin aurinkorasvaa. Tällainen putelis siellä. Sitten, no mulla varsinaisesti ei ole toneri ihan lopussa, mutta päädyin nyt kuitenkin ostamaan tämän Anuan tonerin. Tästäkin on nähnyt TikTokissa ihan hirveästi kaikkea, niin pitihän se nyt ostaa sitten omaa käyttöön niin kun, ja tehdä sitten itse lopullinen ratkaisu siitä, että onko se hyvä vai ei. Onko se sen hypetyksen arvoinen. Sitten tosiaan se naamarasva. Päädyin nyt tähän Anuan naamarasvaan. Oikeastaan miten mä tähän päädyin, niin oli se, että siellä kun pystyi suodattaa sitä hakua, että mitä haluaa tältä, että mitä ominaisuuksia toivoo siltä tuotteelta, niin mä laitoin sitten siihen, että mä haluaisin sellaisen rasvan, mikä rauhoittaa ihoa, kun mulla on tosi helposti tulee niinku punotusta. Että on vissiin vähän sellainen herkkä iho, niin sitten tämä oli siellä niinku niiden hakutulosten joukossa, niin testataan toimiiko, toivottavasti. Ja sitten mä sain jotain tuotennäytteitä. Täällä on näköjään joku vitamiiniseerumi. Joo. Ja sitten on Madagascar Centella. Joku tällainen rasva. Näyte siitä. Sitten on näköjään jostain shampoosta tuli joku näyte. Ja oi että,
Sitten tuli tällainen, niinku, tää kangasnaamio sheet mask. Tästä mä oon innoissani. Nää oli siis kun tuotteiden yhteishinta ylitti tietyn euromäärän, niin sitten siellä tuli mukana tällaisia tuotennäytteitä, mutta siellä ei niin kuin, siinä vaan luki, että tuotennäytteitä tai joku kasvonaamio tai joku, että siellä ei niin kuin ollut tarkkoja tietoja, että mitä sieltä on tulossa. Tässä vielä nämä, mitä mä itse tilasin. Ja sitten tässä näen nämä ekstrat, mitä tuli siinä mukana. Mä itse olen eniten innoissani tästä Anuasta, koska tätä on tosiaan hypetetty TikTokissa ihan sikana. Etenkin tätä toneria. Ja sitten toinen, mistä on myös kuullut tosi paljon ja nähnyt, että kaikki käyttää, niin on tää Glow Serumi. Joo, tällaisia. Sitten vähän iltapalaa ja Netflixiä. Sen jälkeen iltapesu ja totta kai heti lähti testiin nämä uudet tuotteet. Mä mietin, että mä voisin jossain kohtaa tehdä sellaisen arvostelun näistä, kun mä oon vähän pidemmän aikaa käyttänyt niitä, että mitä on huomannut sitten niistä, että onko ollut apua ja niin poispäin. Iltatoimet tehty ja sit olisikin nukkumaan käymisen vuoro. Kiitos paljon katsomisesta ja nähdään taas. Moi moi! Nämä oli siis kun nämä mun tuotteet ylitti tietyn... kun osti tuotteita tietyllä... Miten tää on näin vaikeet?